8.36. Jarkko häädettiin hetkeksi aikaa täältä Dynastian studiosta pois, kun täällä on väkeä niin paljon, että tulee kuumakin ja kaikkea. Kyllä on ihanaa, että maailmassa jotkut asiat pysyy ennallaan. The Rasmus on täällä ja pitkästä aikaa saa haastatella bändiä. Lauri ja Aki, tervetuloa, huomenta, moi. Huomenta. Moi. Ai, Suomi-rokin ikihonka. No, niin, ajatella, että te rupeatte olemaan se. Niin, semmoista niinku oikeasti se fiilis on kyllä aika pitkälle se. Niin, siis eikö Rasmus ole täysi-ikäinen näinä päivinä, 18 vuotta? Onko näin? Se on aika kunnioitettava bändikaari tähän pisteeseen. Me tehtiin just uutta nettisaittia, mikä saatiin auki tuossa eilen illalla, therasmus.com. Siellä on vähän muisteltu menneitä. Eli siellä on kerätty kaikki vanhoja fotoja tuolta vanhempien laatikoista ja mistä ikinä löydettiin kaikkea sellaista. Myös aika henkilökohtaista matskua. Kannattaa käydä katsoa, siellä on aika hyvät naurut saattaa päästä. Tuliko nostalginen olo? Joo, tuli ja sitten me muisteltiin myös siihen tuolla, me oltiin videokuvausreissulla, niin otettiin oikein sillä, että joka päivähän muisteltiin ja ryystettiin japanilaista teetä ja fiilisteltiin, että mitä meille on kaikkea käynyt ja pantiin niin kuin meidän sanojemme mukaan ruotsalaisin viivoin ylös näitä asioita ja sitten siellä on kaikkea hyviä läppiä, että kannattaa käydä katsoa therasmus.comissa. Hyvä vinkki, muistutetaan tosta vielä. Joo, 18 vuotta. Aika tuoreena te olette pysynyt, niin kuin tämmöistä mitään Scorpions-ilmiötä ei ole vielä havaittavissa. Niin, me oltiin niiden kanssa rundilla pari vuotta sitten, niin kuin pari viikkoa vietettiin aikaa. Ja olitte. Niin täytyy kyllä nostaa hattua niin kuin Klausille ja Rudolfille ja muille silleen, että äijät 65 ja jaksaa kiertää ihan täysin ja keikat oli niin kuin tosi hyviä. Siihen pyritään. Ja just Alice Cooperilla samaisella rundilla ja se on mun faija-ikäinen tyyli päivälleen. Ja siellä se niinku pisteli vähän, kato kajaalia silmään vielä itse omatoimisesti ennen keikkaa. Mä olin silleen, faija, Alice. Sama ei. Mutta tuntuuko se aidosti siltä, että se voisi olla teidän juttu, niinku, että musaa ja kiertueita hamaan loppuun asti? No kyllä mä katsoin, että niinku, on siinä jotain huvittavia piirteitä, kun sitä niinku katsoo siinä, että papat siinä rokkaa menemään. Mutta sitten toisaalta niillä oli helvetin siistiä siellä. Mä niinku aistin, että ne nautti siitä ja niinku kiertää vähän kaupunkeja. Ja sitten on järjestänyt itselleen semmoiset melko leveät puitteet, että siellä on perheet mukana ja on mustat autot odottaa. Tai sillä, että se on varmaan aika hauskaa olla Scorpionsissa edelleen. Ihan varmasti, ja sitten oli aika hauskaa olla myös Rasmuksen solisti, koska siis siinä jätkä kävi vetämään niiden kanssa yhden kappaleen vielä. Joo. Ja Alisen kanssa tulitte käsi kädessä lavalle. Oi. Siinä oli rakkautta ilmassa. Aika monenlaisia juttuja. Just katsottiin tuosta, Jarkko esitteli meille, kun tämä Adam Lambertin poikaystävä Sauli Koskinen oli Oscar-gaalassa mukana ja oli kanssa aika niinku kovassa seurassa siellä valokuvissa poseerasi. Joo, muun muassa Dave Grohlin kanssa. Oikein. Joo. Elton Johnin. Joo. Mutta saanko mä sanoa yhden? Mä voin vähän nokittaa. No. Mulla on Elton Johnin villapaita. Mitä? Niin. Onko se jotain kultalankaa? Se on ihan musta tyylikäs villapaita. Kerro sen tarina. Miten se on päätynyt sulle? Mä sain sen Mitä kotona? Nyt korvat tarkkaavaisuuden naulakkoon. Eli mä sain sen itse asiassa. Mulla ei ole mitään mehevää storia tästä. Ikävä kyllä. Olisi pitänyt keksiä. Oisit keksinyt, niin. Mutta mä saisin meidän kiertueen managerilta, joka oli manageroinut Eltonia. Joo. Edellisellä rundilla. Käytätkö sä sitä? Joo, kyllä mä käytän. Se on helvetin hyvä paita. Varmaan just joku tonnin. Joo. Tonnin stifla. Miltä Elton John haisee? Varmaan aika ruusaselle. En mä muista. Mä oon ite haissut sen rundin niin pahalle. Mutta mun tytär sai Ski Expo-messuilla elastiselta päästä pipon. Ja se oli sille kova juttu. Mentiin himaan ja sitten mä sanoin sille Vilmalle, että oot sä haistanut sitä pipoa? En, miten niin? No mä ajattelin, että sä voit haistaa, että miltä niinku elastinen tuoksuu. Sun niinku suuri idoli. Just pipo on paras, mistä se kannattaa. Joo, sit se nuuhkas pitkään sanoi, joo, elastinen haisee ihan pipolta. Nyt sekin sitten tiedetään. Aivan, onpas arkinen jätkä.
Okei, teillä on ollut nyt siis 4 vuotta niin kuin tämmöistä virallista taukoa tässä niin kuin yhtyeen osalta. Ja nyt tässä tiedotteessa kovasti tämän uuden levyn tiimoilta, Lauri, säkin hehkutat sitä, että niin kuin mieletöntä niin kuin päästä taas tekemään. Ja kaikki tuntuu niin tuoreelta ja nyt ollaan tehty niin kuin itse ja ei ole Desmond Childia tuottamassa ja tällaista. Miten tämä esimerkiksi tuossa uuden musiikin kilpailun finaalissa, jonka te avasitte tällä uudella sinkulla, niin kauan sulla oli esimerkiksi, Aki, ennen sitä, että milloin sä oot viimeksi ollut lavalla? No siis me oikeastaan siis edellisestä levystä on 4 vuotta. Niin. Ja siis kyllä me tehtiin pitkä rundi silleen, muutama vuosi kierrettiin. Totta, joo. Mutta siis about vuosi semmoista keikkataukoa. Joo. Ja sitten myös aika pitkä hetki siitä, kun viimeksi nähtiin kundien kanssa ja oltiin soittamassa jotain uutta tai tällaista näin. Että on pitkä aika, mutta se tekee kyllä ihan hyvää mielelle ja oli tosi nasta nähdä. Me treenataan tuossa nosturilla vieressä ja noi biisit on kyhätty siellä hikisessä treenikämpässä ja hyvät fiilikset, aika nälkäinen olo vieläkin kaikesta kilsoista huolimatta. Ja oliko kasautunut kauheat adret siihen? Niin kuin? En mä sitä tiedä, oliko. Ei varmaan siis sillä lailla ainakaan sitä, mutta oli jotenkin semmoinen innokas näkemään, että pystytäänkö me vielä saamaan biisejä kasaan. Oltiin onnekkaita ja hyvä fiilis ja puukattiin studio ja edettiin niin kuin mahdollisimman nopeasti, jotta levy tuntuu tuoreelta ja tässä sitä nyt ollaan sitten eka sinkun kanssa. Te olitte tosi pieniä silloin, kun te aloititte tämän bändin kanssa. Ja nyt bändi on täysikäinen. Mitä teidän fanikunnalle on tapahtunut tänä aikana? Onko teillä edelleen teinifaneja vai onko ne kasvanut teidän kanssa ja nyt ne kuuntelee hiekkalaatikon reunalla? No me ajateltiin just ottaa selvää siitä. Eli me puukattiin vähän keikkoja tonne lokakuulle. Aika pitkänä päähän, mutta kuitenkin tehdään Suomessa pitkästä aikaa rundi. Ja nyt, no ehkä se kertoo jotain tästä fanikunnan rakenteesta, ainakin meidän visiosta siitä, niin me puukattiin tämmönen konserttisalikiertue. Okei, eli olette liukumassa mutta siihen on syynsä. Me Apokalyptika teki hyvän sellaisen konserttisalikiertueen tossa ja jutteli Eikan kanssa, oli hyvät kokemukset. Ja se ehkä vastaa vähän tyyliltä enemmän semmoista keski-eurooppalaista konserttitapahtumaa, että siellä pystyy tekemään vähän näyttävämmät puitteet, ne on yleensä korkeita tiloja ja siinä niinku saadaan huolella valmistella se show ja sitten se ehkä enemmän keskittyy siihen keikkaan kuin sillain niin kuin baarissa rellestämiseen. Että jengi tulee keikalle ja sitten ehkä lähtee baariin. Mutta se on niinku, siinä on eri klangi. Me haluttiin nyt testaa sitä ja tosiaan meillä on sitten tulossa, oliko meillä 5-8 keikkaa jotain kuinka. Joo, ja liput tulee myyntiin itse asiassa nyt 5.3. Joo. Täällä 10. lokakuuta on Turussa Logomo, sitten on Mikkeli Mikaeli ja Lahti, Tampere, Kuopio, Tavastialla 2 keikkaa ja 5. maaliskuuta kello 9 alkaa lipunmyynti. Tämä tiedoksi kaikille, mutta sitä ennen keväällä niin teillä on Ruotsia, Saksaa, Puolaa, Itävaltaa, Italiaa, Ranskaa. Yes. Tämmöistä settiä. Miltä se tuntuu lähteä varmasti muistatte vielä silloin, kun ekaa kertaa lähditte ulkomaille, niin sehän on ollut ihan hirmuista täpinää. Ja nyt tavallaan liittyen tähän, että Rasmus on 18-vuotias, niin onko se niinku kivaa, ettei tarvitse enää jännittää niin kauheasti tommosia isompia kiertueita, vai onko se tavallaan vähän niinku tylsääkin, kun kaikki on jo nähty? No ei se kyllä tylsää ole missään nimessä, että ihan todella innolla lähdetään, mutta on, niin kuin sanoit, on se helpottavaa, että tavallaan tietää mihin lähtee. Mutta oli se silloin, ajattelin miten jännää se oli pikkujätkänä lähtee ekaa kertaa tekemään tuommoinen rundi Eurooppaa ja uusia isoja kaupunkeja. Semmoinen uutuuden viehätys oli parhaimmillaan. Niin kun se on niin kuin ultimaatum unelma. Se on Juvan kautta jokaisen pikkujätkän ja nykyään pikkumimminkin niin kuin unelma se, isonkin jätkä, ne. Että kun tuo niin kuin miljoonassa kellarissa veivataan niitä riffejä ja mietitään, että josko jonain päivänä, niin on se varmaan ollut jännää silloin, kun ekaa kertaa lähti. Vaan se niin kuin parasta, mitä bändille voi tapahtua. Se on ihan mahtavaa vetää sillä keikkabussilla, nukkua siellä ja siellä nukkuu kuin lapsi kehdossa, kun se ajelee aina yötä myöten seuraavaan kaupunkiin ja sitten heräilee jostain. Okei, Pariisi. Mitäs tekis tänään? Kyllä sillä voi bostailla. Näetkö tällaista vihreätä sumua täällä, koska se on kateltu? Aistin sen. Joo. Mukavaa. Kuin äkkiä siinä käy se, että sit pitää aina kysyä, että missä me ollaan. Missä me ollaan, sori. Anteeksi, kertoa manageri.
mikä maa? Se riippuu vähän kiertueen railakkuusasteesta. Kyllä. Et meillä on ollut kaikenlaisia rundeja. Välillä ollaan oltu hyvinkin skarppeja. Aamulla lähdetään lenkille koko porukka tyyliin kimpassa. Ja välillä sitten nukutaan 5 asti iltapäivällä. Ja se on vähän, että kuinka paljon bailaa, niin sitä. Kummalla tyylillä te lähette nyt liikenteeseen? No nyt meillä on aika tämmönen sober-tyyli. Ja nyt myöskin se, että moni kaupunki on niinku nähty yöelämän puolesta. Ja niinku, nyt mua kiinnostaa nähdä ne kaupungit päivällä. Okei. Kaikki ei ole vielä nähty eikä koettu. Aivan. Uusi teema, Europe in Daylight. Museums Tour. The Rasmus-levy siis julkaistaan huhtikuussa puolen välin jälkeen, mutta nyt on meillä täällä tää eka sinkku, I'm a Mess. Mitä sä haluaisitte sanoa tästä biisistä? Itellä, en mä tiedä Aki, kuin tarkkaan, tai tietenkin rakkaan ystäväsi Laurin tätä soolo-hommaa seurasit, mutta kun itse kuuntelin 5 kertaa ton sinkun eilen läpi, niin koko ajan mietin, että mitä tähän on niinku, mitä Rasmukseen on nyt tullut tuosta Laurin soololevystä. Ja musta oli jotain, tai ainakin niinku, että Rasmuksen soundi on jotenkin kypsynyt. Pitää varmaan paikkaansa. Siis toi biisi tuli itse asiassa sillä, että me oltiin 2 kuukautta tuossa tässä talon naapurissa tekemässä biisejä kesäkuusta heinäkuun loppuun. Ja tää oli ihan viimeinen päivä, just ennen kuin me lähdettiin studioon, niin me kokeillaan vielä tällaista niin kuin tosi simppeliä biisiä. Ja se oli ehkä semmoinen summa summarum-kappale, joka sen kuittasi sen koko niin kuin 2 kuukauden treenijakson. Ja tuli jotenkin sillä puoli vahingossa. Ja sitten me mentiin studioon seuraavan päivänä tuosta Botskilla vanhaan malliin. Syötiin katkarapuja seisovassa pöydässä ja fiilisteltiin vanhoja aikoja aivan kuin vuonna 2000 konsanaan. Ja sitten viimeisteltiin se biisi siellä studiossa, että se tehtiin sillä lailla hyvin niin kuin spontaanisti, nopeasti läjää. Ja sitten tuli aika tollainen raikas menopola. Kyllä. Kuunnellaan tää biisi ja sen jälkeen meillä on teille terveisiä tosi kaukaa. Otetaan, että se lähtee, kun se lähtee täältä meidän CD-soittimesta. Noin. Your birthday, and I'm dressed in rags. Shouldn't drink, I lose control. And I know I'm a mess, but at least I know how I can make you laugh like no one else. I'm such a mess, but at least I've always been
The Rasmuksen I'm a Mess, ja meillä on siis vieraana Lauri ja Aki yhtyeestä. Ja luvattiin terveisiä kaukaa, ja nyt niitä tulee. Me saatiin tuolta tavallaan niin kuin sähköpostia. Hello, Radio Aalto. Tämä on meillekin hienoa, mekin saadaan vähän terveisiä. We are the Rasmus Soldiers Brazil. A Brazilian fan club of the Rasmus. Yes. Here in Brazil it's 2:50 a.m. but we are waiting for the interview of Lauri and Aki. Please, could you ask for the guys say hello to the Brazilian fans? Hello Brazil soldiers. Somos de Rasmus. Soy Lauri, Soy Aki. soy Kapitan. Soi. Hyvä. Hienoa. Sinne meni. Onko nämä tuttuja teille? On toi faniklubi on jollain tavalla tuttu nimi kyllä. Niitä on useita aktiivista porukkaa siellä, odotellaan kovasti. Joo, toi oli tosi mielenkiintoista, että ilmeisesti meidän Facebook-sivulla on siis toki suomeksi ollut ihan lyhyt maininta, että Rasmus huomenna vieraana, niin nämä on sen heti jostain stalkannut. Joo. Sinne tuli useampia tollaisia avauksia. Onko nämä niinku fanaattisimpia faneja, mitä teiltä löytyy? Koska tuossa toi tarvii jo työtä, että löytää. Kyllä varmaan. Lattarit on aika fanaattista porukkaa siellä. Joo, niin kaikki sanoo Sinne kun menee, niin siellä on aina heti hommat alkaa, kun lentokone laskeutuu. Siellä on ensimmäiset ihmiset vastassa. Okei. Okay. Ja just muisteltiin kaiken maailman lattaritapahtumiakin, kun ollaan oltu pakettiautossa paikan ulkopuolella, kun ihmiset heiluttaa sitä autoa, niin siinä tuli vähän espoolaisella äitiä ikävä. Siellä on kyllä niinku todella, menee joskus jopa semmoisen vähän aggressiivisen ihailun puolelle. Mm? Niin, että sieltä vaatteet lähtee tilkkuina päältä. Täällä Googlen käännösohjelmalla käännettiin joku tämmöinen kirjoitus. Hei, hyvä päivä. Halusi kertoa, olet Argentiinasta menestyksellisten Rasmus Aguante odottaa ja huolestuneisuutta haastattelu paljon. Toihan meikäläinen puhuisi. Se on vähän epäselvä. Joo. Mutta teillähän niin kun sujuu ainakin tämä terveisten lähettäminen paikallisella kielellä äsken hemmetin hyvin. Että reissussa on oppinut kieliä. No siihen se kyllä jää. Okei. Niin, no radiovisiä teillä joskus joutuu jotain kanava-IDtä tehdä, niin sitten Joo. se lähtee tolleen niinku aika lyhyesti, tyngästi. Mutta on se kiva, jengi arvostaa ja mekin arvostamme kyllä paljon sitä, kun mennään uuteen maahan tai johonkin, niin ruokakulttuuria tietysti ja kaikkia tapoja, että just tultiin Japanista ja kyllä siellä ollaan hieman erilaisia. Musta se on hirveän kiehtovaa. Ja sitä paitsi noin fanit osaa puhua suomea aika hyvin. Niin, Ja ne on niin aktiivisia, että ne on ottanut sen kielenkin haltuun. No mut hei, puhutaan sitten hetki sellaisesta aiheesta, mistä ne on varmaan ihan hirveän kiinnostuneita, nimittäin suomalaisesta politiikasta. Ui. Sä olit, Lauri, tosi näkyvästi esillä tuolla Pekka Haaviston pressavaalikampanjassa. Niin kiinnostaisi tietää semmoinen asia, että ajatteletko sä, että taiteilijoiden velvollisuus on ottaa kantaa yhteiskunnallisiin asioihin? Ei, se on ihan henkilökohtainen asia, että kukin tyylillä. Mä en ole ikinä ollut poliittisesti mitenkään aktiivinen. Ehkä enemmänkin me ollaan oltu niin paljon kiertämässä maailmalla ja mä oon semmosessa myöhäisteini-kuplassa eläneenä, niin jotenkin just ehtinyt äänestämään ja tyyliin sillä tosi vähän panostanut siihen. Mutta nyt tämä Haavisto-homma tuli tavallaan puun takaa sillä, että me ollaan ystäviä jo varmaan 15 vuoden takaa. Et totta kai kun mun ystävästä tulee pressa, niin mä menen niinku komppaa sitä rataa, niin se lähti kyllä ihan sydämestä, että ei tarvinnut yhtään miettiä sitä. Ja se oli hemmetin kivaa aikaa. Me tehtiin 3 konserttia yhteensä, tai tällaista tapahtumaa, missä mä kävin. Joo. Vähän laulaa, ja siellä oli kaikki muusikkokollegoita ja taiteilijoita, ja se oli hyvää boreilua. Siitä ei varmaan sitten, kun kerran on tuommoinen pitkä ystävyys takana, niin jäänyt semmoista vaalikrapulaa, kun sitä tuossa mietittiin, että kun siinä oli niin isosti oli kulttuuri-ihmisiä mukana, ja sitten kun vaalit on ohi ja tajuu, että okei, että nehän olikin vaan pressanvaalit, ja ei tässä maassa nyt mikään muuttunut, niin varmaan monelle on tullut semmoinen, että että mä oon oikeasti niin kuin jonkun poliitikon puolesta huutanut jossain jäähallissa. Sulle ei käynyt mitään sellaista. Ei kyllä käynyt mitään sellaista. Et Pekka on laittanut viestiä, että treffataan koko porukalla ja uudestaan ja fiilistellään vähän lisää. Sillä että se on niinku, kisahan vasta alueella. Ahaa. Sanoo Pekka Haaviston kampanjapäällikkö 2018.
Sitten on hei pakko vielä äkkiä Lauri kysyä näistä talokaupoista, mitkä lehdet tykkäsivät kovasti kirjoittaa siitä, että paljonko otit takkiin talokauppojen yhteydessä. Niin vituttiko? No, piti vaan nyt päästä eteenpäin asioissa, sanotaanko. Ei jaksa venää, kun on tämmöinen kärsimätön luonne. Niin. Joo. Sä harrastat arkkitehtuuria, niin mitäs mieltä sä oot siitä, että pitäisikö sen Guggenheimin tulla tänne vai ei? No mä oon miettinyt sitä, kyllä mä salaa niin kuin haluaisin se. Varmaan sille rahalle muutakin käyttöä löytyisi, mutta olisi se helvetin siisti. Niin ois. Mä oon vähän katsellut niitä juttuja, siellä olisi hyviä, siellä olisi mun yksi semmoinen Hadid, sellainen hyvä suunnittelijakin, niin semmoinen mimmi. Okei. Se voisi pistää tuohon sellaisen pytingin ihmeteltäväksi. Miten Aki, haluatko, että me kysytään sulta Guggenheimista, talokaupoista ja poliittisista suuntautumisista? Tossahan Lauri niin hyvin vastasi, että voidaan jutella jostain muustakin. Niin, joo. Mä soitin eilen yhdelle meidän yhteiselle ystävälle ja mä kysyin siltä, että mitä se Aki on nyt viime aikoina oikein tehnyt, kun ei ole niin hirveästi näkynyt. Niin sano vaan, että no, ollaan pari kertaa tuossa puhelimessa juteltu, niin aina se on ollut jossain leikkipuistossa. Oho, sellaista on. Joo, no mä olin aika pitkään tuossa vähän koti-iskänä ja Joo. nautiskelin semmosesta maailmasta. No. Hyvää vastapainoa tälle kaikelle. Se on kuule tuttua täälläkin ja yhtyeen jäsenet tekee lapsia ja fanit alkaa olla siinä jässä, että nekin tekee lapsia ja maailma menee eteenpäin. Se on ihan oikein. Se on oikea suunta. Juuri näin. Nyt sitten myöskin sinne Brasiliaan terveisiä kovasti, että if you want to continue listening to Aki and Lauri, turn to Radio Rock, koska pojat siirtyy käytävän toiselle puolelle seuraavaan haastatteluun. Älyttömän paljon kiitoksia teille, että pääsitte käymään. Kiitos. Kiitos paljon.